paista, on vielä elokuu. Jalkoja särkee kävelystä, kuiva on mulla suu. Vaan kunhan kuluu pikkuinen tovi, eessä on avoinna kapakan ovi. Siispä nyt siitä sisään mä astelen. Ja hetken silmäilen jostakin vapaata pöytä, katseni luota sen ikkunan löytä. Takkini haltuun jätän mä portsariin. Tiskiltä sitten, kun lapin kultaa, tuopin mä kouraan saan. Kanssa sen suuntaan minä pöytään tyhjään ja rauhaisaan. Tuoppi kun yksi tyhjäks on juotu, toinen on täysi pöytään jo tuotu. Nään sen jo riitan luokseni suuntaavan. Hän kysyy seuraasi saanko hetkeksi tulla, siihen ei mitään nyt vastaan oo mulla. Onhan hän sentään niin hyvän näköinen. Jo pöytä, viimeinen Hermannin. Saanut on kuulla tarinaa monta, myös erään hoiturin. Ehdotti mulle hän sinun maljaa, kuopissa pöydällä neloskaljaa. Oli ja siitä maljat me otettiin. Ja sitten katseli ulos hän myös ikkunasta, poika kun vaunuissa pikkuista lasta, keinutti hiljaa pihassa Hermanni. He siellä äitiä otteli jo palavaksi, tai kuka ties meitä saapuisi kaksi, lapsilla oisi taas isän sijainen.